Vertex Flow varaosakirjatoiminto helpottaa merkittävästi huoltoliikennetoiminnan kehittämistä. Vertex Flowssa varaosakirja perustuu tuoterakenteeseen, eli kirja muodostuu automaattisesti toimitettavan rakenteen toimitussisällön mukaisesti. Jotta tämä onnistuisi, on nimikerakenteeseen määriteltävä, mitkä nimikkeet ovat varaosina myytäviä. Valitaan esimerkiksi laakeri, joka on määritelty varaosaksi. Kun tämä laakeri on osana jotain rakennetta, sen varaosatieto näkyy myös oletuksena rakenteessa. Varaosarakenteeseen on mahdollista tehdä myös poikkeuksia, jos kyseinen osa ei olekaan varaosa tietyssä rakenteessa. Lisäksi nimikkeeseen liitetään varaosapiirustus. Nimikkeellä voi olla useita piirustuksia, ja yksi niistä merkitään varaosapiirustukseksi lisäämällä tieto piirustuksen kortille. Varaosapiirustukset voivat olla kädellä tuotettuja kokonaisia piirustuksia tai osia piirustuksista, kuten tietty projektio tai pieni osa-alue. Varaosapiirustus voi olla myös valokuva. Esimerkiksi tähän pulttiliitokseen liittyy valokuva, johon on kuvan käsittelyohjelmalla liitetty osanumerot. Varaosakirjan tulostat valitsemalla toimitettavan nimikkeen, nimikerakenteen, PDF-kirja, valitse varaosakirja, valitse pohja, valitse lisäksi rakenna sisällysluettelo ja lisää kansilehti. Kun painat T, ohjelma luo nimikerakenteesta PDF-muotoisen varaosakirjan. Napsauta linkkiä ja ohjelma avaa PDF-muotoisen varaosakirjan. Sen sisällysluettelossa näkyy tuoterakenne ja aina kuvan jälkeen kuvaan liittyvä osaluettelo. Osaluettelossa näkyy osanumero, osan tunnus ja kuvaus. Varaosakirjassa kuvaus voi olla erilainen kuin tekninen kuvaus, sillä asiakkaan ei aina ole tarpeen tietää kaikkia teknisiä tietoja, jotka ovat yrityksen sisäisessä käytössä. Varaosakirjan teko on helppoa ja nopeaa, ja siten varaosakirja saadaan lähtemään asiakkaalle samaan aikaan kuin itse laite, vaikka sarjakoko olisi hyvin pieni.